pysähtyneet, ja pitäkää koneen käytävä vapaana. Kaikista käsimatkatavaroista, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja turvavyön merkkivalo on sammutettu. Olkaa varovaisia, kun avaatte matkatavarahyllyä, sillä matkatavarat ovat saattaneet liikkua lennon aikana. Muistakaa ottaa mukaan kaikki henkilökohtaiset tavaranne. Haluamme muistuttaa, että tupakointi on edelleen kielletty. Kiitämme, että valinnanne oli Norwegianin. Toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Pelkästään kiitos ja näkeminen. Oikein mukavaa itsenäisyyspäivän jatkoa. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated with your seatbelt fastened. Keep the elevator from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as items may have altered the flight. Please remember to take all your personal belongings with you. We would like to remind you that smoking is still not permitted. We would like to thank you for flying with Norwegian and looking forward to see you soon on board again. Once again, thank you, goodbye, have a nice rest of the day.